Joo, tässä taas. Työeläkeyhtiö Elo teki pienen kyselyn tässä vaiheessa, että se oli kyselynyt nuorilta 17-30-vuotiailta, että mikä teidän näkemys tästä eläkkeenodotuksista on. No, vain 28% oli tarkistanut työeläkeotteensa ja kokeessa saaneensa tärkeitä tietoa. Neljännes on tarkastanut, mutta ei tiedä, onko tieto tarpeellista. Loput vastaajista ei muistanut tarkistaa. No, tämähän on ihan normaali, eläkeikä on vähän kauempana, niin sitä ei olla niin huolissaan. Ja toisaalta, vaikka oltaisikin, niin olisiko sillä vaikutusta. Tässä oli, tämä merkittävähän oli siinä, että yksi lainaan eläkkeestä tulee niin pieni, ettei se riitä elämässä. Kun on pätkätöitä, opiskelua ja väestöikääntymistä, niin jostain tarvitsisi rahat kaivaa. Eläkkeiden maksu on nimeltään. Ja kun työntekijöitä on vähemmän, niiden pitää maksaa enemmän. Tai sitten printataan rahat, että saadaan se hoidettua. Joo, tämähän tässä on tapahtumassa. Kaikki ihmiset on alkanut niin kuin tietää tai jutun. Aina välillä joku julkaisee tästä otsikon. Kaikki tietää sen, mutta seurauksia ei tule. Muistatte, kun Matti Vanhanen silloin esitti, että niin, ehkä eläkeikää pitäisi nostaa. No, siitähän tuli sotku ja se joutui vetämään sen. Ja en tiedä, jotkut sanoivat, että se hävisi vaalit sen takia. Koska iso osa Suomen kansasta on eläkeikää lähestyvää. Ne ei halua, että se raha, minkä hallitus lupasi, valehteli, niin että ne viedään pois. Koska aikaisemmat poliitikot oli luonut, että hei, jos me verotetaan teitä enemmän, me saadaan rahaa tänne ja me maksetaan sitten myös eläkkeen. Oho, nyt huomataan, että rahaa ei olekaan. Niin kuin Euroopassa kaikki tekee, printataan lisää rahaa, että sitä on, ja verotetaan enemmän. Oho, yritykset meinaa karata. Okei, ei voida enemmän verottaa, niin sitten täytyy vain yksinkertaisesti printata rahaa. No, tai pistää kaikenlaisia pörssijuttuja ja muihin vastaaviin, että se näyttää kasvava. Ja nuoret on oikeastaan huolissaan eläkeästään. Ja niin kannattaakin. Mäkin aloitin 10 vuotta sitten oman eläkesäästämisen. Se nähtää itse asiassa reilut 10 vuotta sitten. Toivotaan, että nyt toimii sinänsä, koitan laittaa muuhunkin säästöä, koska mä yksinkertaisesti tiedän, että se ei pysty maksamaan. Varsinkin, koska työelämä on hyvin hajanaista. Mulla sen tämä asiat on jossain määrin hyvin. Mutta isolle osalle kunnon töitä ei enää löydy tietyssä määrin. Se on vähän hajonnut ikävästi tämä työelämä tässä vaiheessa. Pätkätöitä ja muita vastaavia. Ja ennen kaikkea väestön ikääntyminen sekä myös ihmisten huonokuntoisuus ja muita. Terveyspalvelut ja muut maksaa hemmetisti. Ja se ei tule muuttumaan, koska äänestäjistä iso osa on niin kuin lähestyy eläkkeikää tai on eläkeläisiä. Sillähän se Rinne voitti sillä vappusatasella, koska se lahjoi äänestäjiä. No, mikä yllätys, että kaikki hänet tekee tätä. Mutta äänestäjien paine on sellainen, varsinkin näiden ikääntymien, ne ei yksinkertaisesti selviä. Niiden rahat ei riitä elämiseen, jos me pistettäisiin niin kuin oikeasti tämä, niin kuin, että elettäisiin tulojemme mukaan, valtion velanotto seis ja muuta vastaavaa. Siinä vaiheessa lähtisi niin paljon tukiaisia ja eläkkeitä ja muita, että kaikki kansa olisi kadulla. Tosin ei se pystyisi mitään tekemään. Kreikassahan se havaitsi, että niin, ei kadulle mene hyödyttänyt, kun rahaa ei ollut. Ainakaan jossain määrin. Tietysti kun kaikki uhkaa kaataa niin kuin Italia, niin silloin voi tulla rahaa. Eli tämä on ainoa vaihtoehto, mikä poliitikoilla on edessä, jonka ne voi tehdä. Inflaatio. Ja se tulee luultavasti seuraavien vuosien aikana vaan kiihtymään entisestä. Mä en tiedä, meneekö se siihen ihan käsittämättömään hyperinflaatio. Epäilen, se on aika karua. Mutta kyllä se varmasti lisääntyy. Ja nythän on niin kuin useimmat alkanut huomata eläkeläiset ja muut, niin kuin tämä koronakriisi paljasti. Eläkeläisille ei ole hoitajia. Ei ole rahaa maksaa niille. Ja hoitajat ei kestä sitä tässä vaiheessa. Ja johan, tämä sotehan on perusjuttu siitä, että ei ole rahaa, jolla maksaa terveydenhuoltokustannukset. Joten ne yrittää vaan löytää jollain tavalla, että saisi rahaa sinänsä. Sehän tässä se ongelma. Ja koska kaikki on tehty kalliiksi, varsinkin lasten hankkiminen, ennen lapsia hankittiin, että olisi tulevaisuus sinänsä. Jos ei ole lapsia, niin ei ole eläkettä. Joo, kuvittelisin, että tämä olisi helpompi ymmärtää ihmisten. Mutta kun tarpeeksi on valehdeltu vuosikymmeniä,
tai puhuttu muunneltua totuutta, niin kuin pitäisi sanoa, niin tässä ollaan tilanteessa. Tämä Elon työeläkeyhtiön niin kuin kysely paljasti. Osa nuorista tietää, osa ei ole niin kuin osannut ajatella, mutta se ei muuta mitään. Eläkkeitä ei voida maksaa täydessään jollekin ikäryhmään. Jollekin voidaan, mutta kun se kasvaa se määrä ja työläisten määrä pienenee, no sitten tulee se ongelma. Ja inflaatiolla hoidetaan se, että maksetaan se määrä, mitä on luvattu. Mutta rahan arvo vaan katoaa. Sotku tulee. Koittakaa säästää eläkettä varten. Ehkä kulta tai kryptot voisi pelastaa. En nyt tiedä. Älkää uskoko minua tässä vaiheessa. Ehkä ei mikään pelasta. Paitsi jos on lapsia, jos sä kohtelet hyvin, ehkä ne hoitaa sua vanhan. Siihen me varmaan palataan. Tässä kaikki. Jatko.